laitetaan ruoka siihen. Ja sitten, jaha, täällä ollaankin jo päivystämässä. Ja niin tulas tohon noin. Joo, nyt ei muuta kuin rupeat sitten syömään siitä vaan. Syö vaan, kato, kun sulla on kuitenkin kova nälkä, niin sä voit syödä ihan hyvin. Kato, se on se ruoka valmiina sinne, sen kun otat vaan. No, miksi et sä ota, kun sulla on ruokaa siinä ihan, ja vatta on aivan tyhjäksi, niin kyllä nyt kannattais syödä. Syöt, kato itses oikein pulleeksi. Paitsi jos ei ole nälkä, niin ei sitten tietysti. Niin, mitäs jos ei sulla olekaan nälkä tosiaan, eihän mun tullut edes mieleen. Ei kun nythän mä muistan, sehän on se taikasana. Olkihattu. Ei kun, mikä se oli, oppikoulu. Ei kun olkapää. Mikä ihmeestä, joku sana se oli, mikä sanotaan, niin sitten vasta, mikä se nyt oli? Ollin oppivuodet. Ei. Ole hyvä.